Hello everybody. Hello everybody. Tänään TF:n hienossa maailmassa. Yes. Oh. Eikö siis? Eikö joo. No. Ei oo hirveen kivaa, mut mitä? Mä tapoin jonkun, oi. Fuck! No! Oi, nyt tulee. Take quickscope me! Jolla oli tommonen pelottava maski päässä. Jee, me saadaan I got the star. loppuu ja sit vedän tää tonne paikalleen. It got the Siinä teille hieno taistelumusiikkia. Joo. We have taken the enemy. No niin. Wii! No. Nyt mä voin ostaa lisää Me juttuja. voitetaan jotain. Jee. Jee, mä olin tiimin paras. Näin se ollut. Monessa sä olit? En mä tiedä. Joo, nyt tuli McLaurin. Moi! Go! Hello my friend. You got the ass! Ei mitään tuu. Tosiaan on, että toista jaksoa vedellä. Kohta lähtee. We have taken the enemy intelligence. Hups. Nyt kyllä. Joo, se meni pitkään. Mä en nyt tekee hirveän hyvää jamppaamaan, mutta... Niin kuin saatte nähdä, että mä oon aika huono. Mä oon tosi hyvä tässä pelissä. Mä oon tosi hyvä tässä. Mä oon paras. Huono, mä olin pelaamassa. Success. We have Success. Ai niin, mulla on punainen. Saa mut kaikki punaisia siellä kun minkä. Ja mä vaan. Joo, päätettiin vetää heveillä. Joo. Mä olen painavaa mies. Eiku siis. Painava mies. Tän käydä vähän mäkkärissä. Hauskaa. Se vielä oikeesti naurat sille. Joo. Ei. Ai vitsi. Mä en halua lihamyllyä vielä. Ei musta oo mitään syötä. Paitsi mun läskit. Joo, no okei. Todennäköisesti. Sä oot Pysty täällä. siihen! Ai. Joo. Joo, otetaan toi yksi painava mies ottaa mua tuolla. Et siinä tosi tyyppisen hullukan puolella. Joo. Sneaky heavy takki. Sitä samaa. Näin piiltot Me läski. ollaan sneaky heavy. Minne sä menit? Sneaky heavy. Tänne Täällä yhdessä paikassa vähän tyyppejä nyt, että mistä näistä niin löytyy. Jee, mä saan salkun. We have taken the enemy intelligence. Joo, mä salkun. mä tapaan sinisiä täällä. Heavy. Täällä. Mä olen leski. Mä oon täällä keskipaikassa. Joo, okei, joo, koska jokainen heavy on. Help me! Yes. No.
Yes, no, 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 yes, Lähdetään syömään apua. pihviä. Pihviä. Eli kanapaa, leipää on vähän kovaa. Ai niin, pihvissä on voimia. Yeah. Yeah, we did it, guys. Jee! I did everything. First go. Jotta me voitettiin toi, tai hävittiin toi. Me voitettiin. Alert. The enemy has dropped our intel. Mä haltin eri teams. Ota Venä. Siinä menee. Vartti takana on spike. Cosplayer. Okei. I'm burning. Hei, siellä keskellä on patukkaa, käy syömässä. Saanko sä patukkaa? Jahas. Mä hetken syö mitä ei. Thank you, doctor! Patukkaa, vartijat yhteydessä. Saatko siitä? Aina haluan, että Salenski on siepattu. Salenski main. Salenskisi on siepattu. Mä en ole sen. Tuot tulee jäpä. Mä en vetäis kohtakin päättää päätökseen. Mä oon tainnut yhä. No mä en päässyt. Mä en ei salku. Ei. We have taken the enemy. Minä tulen perässä. We have taken. No niin joo, otettiin toi vähän turpiin toi äsken. Nyt hoidetaan tää nopeasti. Vai mitä? Vai mitä? Kyllä! Me voitetaan tää, koska me ollaan maailman. Ei! Eikö joo? Eikö hei? Mä kävitän. We have taken Mit? the enemy intelligence. What the beep? 2v1 niin. Oikeesti miksi kaikki on puroja? Niinpä. Joo. Joo. Äkkiä. Täällä on joku. Täydellinen. We have taken the enemy Väärä suunta. intelligence. Ihan. Oletko tää? Suunta tulee ihan paljon. We have secured the enemy intelligence. Onko se keskellä? En mä oon nyt salku. We have taken the enemy intelligence. Mä taas poistetaan sitten parhaimmillaan. Mä oon nyt mikäs. Uima. Täällä on joku Selvitä loppuun. rakettimies. Selvis. We have taken the enemy. Ai! Ei saanut sanoa lausetta loppuun. Vähän surullista. Joo. Joo. Helposti, voitetaanko me? Victory. Joo. Jee! Ne muistaa. Kai se olisi tässä tää. Vai mitä? Uhuu! Joo, se oli sitten moro. Joo, että. No.